Eikö sinne pakassu suomalainen? Suomeksi, ei venäjäksi. Mistä? Meidän suhteessa. Jaha. Meillähän on hieno suhde. Eikö se ei pyörähdä? Mä lennän suoraan tälle. Я училась в цирковой школе, и Паси там был учителем. Ну, мне он совсем не нравился. И что ты думала первый раз, когда ты увидела Паси? Ne on tosi niin kuin hyviä kaikilta kannoilta, niin kuin kun ne esiintyy yhdessä ja myös sirkuselämässä, kun asuu samassa karavaanissa ja tekee töitä ympäri maailmaa. Mä voin kuvitella, että ne on aika paljon myös arkielämästään ottanut tähän esitykseen. Voi päästä